tapahtunut aiemmin? Oudot käärmesamurai jutut hyökkäs Ninjagoon, Cyrusburg on kateissa ja meiltä puuttuu mestari ja Ninja. Tohtori Saunders, olet Crux! Vanhempasi olivat pettureita! Ei! Jakso 68. Metallijahti. Voi Misako, olemme tunteneet jo kauan. Eräs viisas on sanonut, eteenpäin ei mennä katsomalla taaksepäin. Milloin olen noin sanonut? Et olekaan. Minä olen. Pysy lähelläni, Misako! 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 Vierelläni. Tässä olen. Ja tulen aina olemaan. Ja sinä olet minun vierelläni. Mikä on, Wu? Olen salannut tämän. Mutta kun taistelin Acroniksia vastaan, jotakin tapahtui. Jotakin pahaa. Huono juttu. Käskin kaikki Airjitsu-temppeliin, kun luulin, että sä toimit. Mutta et toimikaan. Nyt en voi muuta kuin yrittää täysbuuttausta. Nia! Hei! Ihanaa, että sä... Peruna oli reunalla. 41, 8, 2, 3. Valaan sarvi on punainen kuin sää ja suurempi kuin vanukas. 50 sivua dokumenttisyötettä. No niin, Zane, rauhoituhan. Ei hätää. Banaaniverho 1. No eikä. Mä kokeilin kaikkea. Mitä siellä tapahtuu? Täällä tapahtuu sellaista, että yritän saada hermoradat toimimaan, jotta voimme pelastaa Cyrusburgin. Etkä kokeillut kaikkea. Tarkasta Zanein hermosyötteet. Kuuletko sinä? Haloo? Hot dog hellepäivä 7. Selvä. Ehkä sä tarvitsetkin... Älä sano binäärirengasmuistin. Binäärirengasmuistin. Palaan pian. Hei, ei, älä lähde. Hei, näytä! Taulu! Ja luostarissa Acronix antoi minulle aikaiskun. Nyt vanhenen vauhdilla. Ehkä 1 päivän joka tunti. Vanheneminen kiihtyy aina siihen asti, kunnes... Mestari Wu! Älä kerro tätä. Ninjoja ei saa häiritä kesken tehtävän. He voisivat ehkä auttaa. Saanko tulla? Tätä ei voi estää, Misako. Kuten ei auringon nousua idästä tai talven tuloa syksyn jälkeen. Mestari Wu! Pidä tämä salassa. Miten hän voi? Hän toipuu vielä. Vähän aikaa, paljon opittavaa. Taistele selkä aurinkoon päin. 8 lasia vettä päivässä on turhaa. Olisit ollut paikalla, kun taistelin Acronixin kanssa, mutta... Totta. Mun olisi pitänyt olla mukana. Petin mestarini. Sitä virhettä en tee uudestaan. Zane loukkaantui. Ihmisiä katoaa joka puolella, eikä me voida sille mitään. Tietäisin mä, miksi Acronix ja Crux sieppaa väkeä. No mun teoria on... Viimeisen kerran. Ne ei ole panttivankeja. Mistä sä sen tiedät? Ne ei vaadi lunnaita. Ehkä ne hypnotisoi kaikki armeijaksi. Cruxilla ja Acronixilla on jo armeija. Samurai-käärmeitä. No, mulla on teorioita. Älä puhu avaruussieppauksista. Tai dimensioaukoista. Tai taikaportaaleista. Anteeksi, en vaan jaksaisi arvailla. Nyt pitää toimia. Vai mitä, Kai? Kai,
Kaikki hyvin. Sä muutuit, kun taistelit Crocsin kanssa. Tekikö se jotain? Mietin sen sanoja. Ei, mitään. Kaikki hyvin. Hyvä, koska nyt on aika lopettaa arvailu ja aloittaa taistelu. Ehdotatko, että siepataan yksi käärmetyyppi ja tuodaan Wuun kuulusteltavaksi? Mä vaan haluan mäiskiä jotain, mutta joo, sopihan sekin. Se ei onnistu, Miksei? koska Wu ei ole vielä toipunut Achronicsin taistelusta. Se höpisee ja nukahtelee. Sille kävi huonommin kuin miltä näyttää. No kiva. Nytkö meillä ei ole edes johtajaa? No, ei se ihan niinkään oo. Kun Wu on poissa pelistä, niin hänen sijaisensa on sitten... Vihreä ninja. Aivan. Mestari Lloyd. Väliaikainen mestari Lloyd siis. Kouluttautuva. Selvä. Kouluttautuva väliaikaismestari Lloyd. Ne ninjat kaivataan viisaita sanoja. Eli varmaankin käsket kovistella jotain, että saadaan vastauksia. Mitä? Joo! Ei auta. Tehdään suunnitelma. Meillä on jo. Kovistellaan. Niinkö? Ketä? Missä? No, se selviää matkalla. Ei, se mietitään täällä. Niin Wukin tekis. Tulkaa. Oh jee, kiva istua ja puhua eikä tehdä. Älkää nyt viittikö. Lloyd tekee parhaansa. Älä nyt. Jimmy, et kyllä usko. Jimmy? Terve! Soitan vaan, että kävelen nyt sinne kahvilaan. Kiva! Nähdään siellä! Halo? Halo? Ei kenttää. Mitä tämä on? Ei! Kuuluuko mitään? Ei! Linkkitorni katosi! Pokaalini! Miksi joku veisi ne? Ei! Noin, kohta metallia on riittävästi. Kiitos Vermilion soturien. Niinkö? Mikä? Riittävästi. Siinäkö se? Loppu? Joo. Miksi? Ei mitään. Selvä. Onko tähän Chronicsin ja Crocsin lupa? Mitä väliä? Keskitytään nyt. Hoidetaan operaatio raskas metalli. Mitä? Tuon nimen. Ei sillä ole väliä! Apua! Joku vei pokaalini! Milloin on alibi? Häh? Minkä takia joku veisi valepokaalit? Niinpä! Ne ovat korvaamattomia! Ja siksi tulinkin ostamaan uusia. Haluatko maailmanmestaruuksia vai riittääkö ehkä kansallinen? Vähän molempia. Hetkinen. Minä en tunne noita. Hei. Meillä on tiukka linja myymälävarkauksien osalta. Hei! Minun pokaalini! Antakaa ne! Näissä paikoissa tuskin on kadonneita ihmisiä piilossa. Liian pieniä paikkoja, liian julkisia ja liian arvattavia. Vai onko ne niin arvattavia, että ne onkin hyviä piiloja? Kiintoisaa. Mitä sä teet? Mulla on tylsää, siksi höpisen. No nyt se aloittaa alusta ja menee aina kauemmin. Ikävä keskeyttää. Näköjään tylsimmät bileet ikinä. Mutta kaupungissa tapahtuu hyökkäyksiä. Jee! Tai siis kamalaa. Hirveä. Kauhea! Samurait ja käärmeet varastavat kaikki metalliesineet. Pokaalini vietiin! No minun! Näkyykö Crocsia tai Chronicsia? Ketä? Ei väliä! Mennään! Hetkinen! Tässä ei ole järkeä. Miksi ne etsii metallia? Voin kysyä, kun hakkaan niitä. Ei!
Tämä voi olla harhautus, että me lähdetään täältä ja ne pääsee Wun kimppuun. Ei me voida antaa tämän vaan jatkua. Niillä on minun pokaalini. Mä en jätä Wuuta taas ilman suojaa. Me silti mennään. Käsken teidän jäädä. Ja me ei totella käskyä. No, Menkää. Nia kyllä auttaa mua. No niin, Zane, nyt... Zane! 19! Kurraa Vanukasta! Vanukasta! Irti mun kaverista! Tule, Zane! Hoidetaan tämä! Johtaja! Kurkku! Tai ehkä sittenkin lepäät vielä. Kuitusinkkitako! Kuitusinkkitako! Ole valmiina, Zane. Siirrän kaiken virran rintaasi. 3, 2,